Paikalla on maailmanpolitiikan professori Teivo Teivainen. Mikä on maailmanpoliittinen meno? No, meno on ihan hyvä. Vähän toipumassa demareitten tulevaisuusfoorumista, jossa oli vähän kiusaamassa demareita maailmanpoliittisilla kysymyksillä. Miten voi parhaiten pelastaa maailmaa? Räppäämällä, istumalla vanhan kuppilassa vai opettamalla valtio-oppia yliopistolla? Räppäämällä. Tulee mieleen, kun sut näkee, niin lasit on niin luonnolla kuin televisiossa ja muuallakin otsalla, niin hyödyttääkö se mitään, että ne on siellä? Hyödyttää, että ne on lähellä, kun mulla on semmonen, aika usein tulee näprättyä kännykkää tai muuta, niin en mä oikein keksinyt, mihin ne muualle laittaisi. Kuinka ristiriitainen on kapitalismin maailma? No, semmonen, että siinä huijataan sillä, että sanotaan, että nyt edistetään vapautta, vaikka edistetään pääomaan perustuvia etuoikeuksia. Siihen peliin ei pitäisi niinku lähteä mukaan, mutta aika iso osa vasemmistoakin on siihen lähtenyt. Onko se tyhmän näköistä? Tämä on Amsterdamin lentokenttä. Oikein 8 euroa kappale. Mikä on Merihaan maailmanpoliittinen ulottuvuus? Se, että se näyttää Itä-Saksalta. Joskus haisee Itä-Saksalta ja tuoksuu Itä-Saksalta, mutta se onkin vapauden tyyssiä. Nyt kun päästiin Belfastiin, niin otit se niin sanottuja saunakavereita. En mä tiedä, ollaanko me kauheasti saunottu. Me ollaan parvekekavereita. Oot myös kirjoittanut vähän siitä, että minkälaista on rasismi eduskunnassa, niin minkälaista sitten on Suomessa? No, Suomessa se on laajempaa, kun suomalaiset itse yleensä huomaa, että täällä on vähän semmoinen ajatus, että kun me itse ollaan oltu tämmöisen niin kuin naapurimaiden ikeen alla ja köyhä ja katajainen kansa, että keitäs me nyt kiusattaisiin ja mehän nyt ollaan tämmöisiä hyviksiä, niin täällä on vähän semmoinen sokeus sitten sitä kohtaa. Kuinka niin kuin paljon voi laittaa rehellisen tietämättömyyden piikkiin, kun puhutaan niin kuin niiden käsittelystä Suomessa? No, siinä on tietämättömyyttä ja välinpitämättömyyttä myös. Kyllähän ne isot jutut liittyvät siihen, että Suomi, joka maailmalla puhuu olevansa köyhiä ja sorrettuja ja myös intiaania ja alkuperäiskansojen ystävä, niin sitten ei ole ratifioinut maailman työjärjestö ILOn 169-sopimusta, vaikka täällä on just Euroopan unioni ainoa, joillain kriteereillä ainoa alkuperäiskansa, niin saamelaiset, niin siinä on jotain aika hassua. Kuka on muuten lempi rap-artisti? No, kai se nyt sit se Paleface on. Se tuli jo sanottua, enkä mennyt muutakaan kehtaa enää sanoa. Sä oot kertonut, että sä mieluummin kysyt kysymyksiä, kun annat valmiita mielipiteitä, niin jos saat kysyä Juha Sipilältä, niin mitä kysyisit? No, mitä siellä vakuuskuorien alla on ja kenen kanssa se menisi seuraavaan hallitukseen, jos se sinne itse huolettaisi. Kiitoksia erittäin paljon ja mukavaa päivän jatkoa tänne Merihaan Sandekille.